Tämä se vasta on elämää. Vai mitä, poika? No todellakin, mut toisaalta ruutu voisi olla ehkä vähän isompi. Joo, mutta kyllä se ihan menee. Pääasia, että sait kytkettyä sen tuohon digiboksiin. No onneksi siinä oli se skartti, mut HDMI olisi kyllä aina ollut parempi. Että mikä että... No anna olla. Oi, kato, nyt lähti se. No niin, siitä, maltilla. Siellä lepää! Maali! Voi että miten hieno. Ei kai sua pelota. No ei tietenkään. Hei, en mä oo tilannut tätä. Kaveri tarjosi pauku. Et kai sä nyt aio juoda sitä. No totta helvetissä mä jonkun ilmasiksi saan. Ties vaikka joutuisit maksaa sen takas luotossa. Älä hulluja. No kato nyt vähän tätä porukkaa. No ei ne tämmöisistä vanhoista ukoista väliä. Hei, haluatko lähteä joraan? Haluut sä turpaas? Sori, no. Hauskaa iltaa. Meidän malja. Seppo, suus kiinni nyt. Kuule, mä vihaan varulta vaan sulle kerron. Jos et oo sattunut huomaamaan, että meidän Kari on ihan hirveästi lätkässä sun, niin kuin paviaane on banaaneihin. No en oo sattunut huomaamaan. Ai jaa. Paketti hiivaa, sokeria 6 kiloa, siitä tekijälle paljon iloa. Luritetaan litku pulloon, pullo pankolle ja hyvää tulloa. Isä, otat sä vielä iltapalaa? Perhana! Mitä sä... mikä täällä haisee? No voisit sä pitää jotain ääntä, etkä hiippailla tuolla tavalla ihmisiä säikyttelemässä. Sä lupasit heittää nuo vehkeet roskiin. Tää on ihan tolkuton määrä. Itekö sä olisit tän kaiken juonut? Mä sanoin, että tärkeintä tässä on tää puuhailu, eikä sunkaan se lopputulos. Ihan kauhea hajukin. Siis miten niitä ei mukaan vaarallista? No ei tää haisis yhtä, jos on siinä kaikessa rauhassa saanut kaataa sen tonne astiaan. Että sä olet itsekäs. Paraskin puhumaan. Saanko huomata, että kaikki asutte täällä minun asunnossani? Kari sentään antaa mulla olla rauhassa, mutta sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä pahasti kuin äitis. No anteeksi, kuinka? Mäkätät, komentelet, määräilet. Ha. Ettes yhtään häpeä. No et itse yhtään häpeetä. Onni joutuu vaaraan oma isoisänsä takia. Saanko huomauttaa, että Onnilla on toinenkin koti, jonka sinä omistat ja jossa Tuomo asuu? Siellä saisit määräillä mieles mukaan. Hyvä on. Jos tämä peli jatkuu, niin minä ja Onni lähdetään. Terve menoa, tämä pannu muutti tänne jäädäkseen. Eikö se riitä? Mikä? Sun vuoro. Pullaako sä mietit? Olisithan sä tosiaan voinut keksiä vähän romanttisemman lähestymistavan kuin sauva kävely. Mun romantiikka oli lenkin jälkeen vähän liiankin kanssa. Siis mitä? Johtiko teidän lenkkipolku makuuhuoneeseen vai? No ei me ehditty sinne saa. Seppo, kyllä sä oot melkoinen sonni. Mitäs sä luulet tekevässä? Vähän iltapalaa tässä. Taisin vähän innostua. Siis nää on ihan niinku Ullan tekemiä. Nää on Ullan tekemiä. No ilmankos. Hei, anna vielä yksi. Seppo, hei, toi ei oo reiluu. No, ota sitten yksi. No, ota sitten yksi. Täytyy sanoa, että kyllä Ullassakin on hyvät puolensa. Mä muistan, kun se teki näitä ensimmäisen kerran. Multa melkein meni taju. Vaikka niin hyvältä maistu. No eikä, kun se oli vahingossa laittanut sinne liikaa pippuria, kun se unelmoi musta eikä hoomannut. No ei, tota vois kutsua melkein romantiikaksi. No, mutta romantiikka tuli sitten jälkeenpäin ja multa lähti melkein taju ihan
muistosyistä. No, Ullalle taitaisi sopia, että sulta taju lähtisi vieläkin. Koska se niin kovasti vieläkin sun perässä juoksee. Talosta jo vuosia on irtisanottu ja mä oon joutunut valehtelemaan poliisille. En olisi uskonut, että Esan, Kimmo ja Sebastianin rötökset rikkoo meidän välit. Ei ainoastaan meidän. Karin ja Elinankin elämä on pilalla ja Onnin ja Oonankin. Kuinka niin? Kun sana tästä sotkusta kiirii joka puolelle, niin kaikki asiakkaat irtisanoo sopimuksensa talotaikureiden kanssa irti ja sitten firma menee nurin ja siinä menee lasten perinnöt ja kaikki. Mun olisi pitänyt uskoa Karia, kun se aikanaan sanoi, että Sebastianin palkkaamisesta ei mitään hyvää seuraa. Nytkö tää kaikki onkin mun poikani syy? Sun ja Sebastianin? Tehän mun elämäni rikokset toitte. Sä suorastaan pakotit mut ottamaan Sebastian töihin, kun se oli vankilan reissun jälkeen niin ressukkaa. Ja sitten sä panostit mut ottamaan sen vielä yhtiökumppaniksi. Ja koko ajan se suunnitteli rikoksia. Mä oon elättänyt käärmettä povellani. Enkä ookaan kuin kahta. Sinua ja sun poikas. Mulla alkaa iltavuoro Amandassa. Mä taidan jäädä sinne yöksi. Sen kun jäät! Sen kun jäät. Jaha. Tulitte sitten irtisanomaan mut omasta kodistanikin? No ei tietenkään. Kaikkien asukkaiden puolesta niin me halutaan pyytää anteeksi sitä eripuraa talon ja huoltoyhtiön välillä. Äiti kertoi, mitä siellä taloyhtiön kokouksessa tapahtuu. Toivottavasti tämä ei vaikuta sun ja meidän muiden väleihin. Niin, naapureita ja ystäviähän tässä ollaan. Anteeksi. Jenni ja Ismo on mun ainoat ystävät. Siinä äänestyksessä oli kyse talotaikureista, ei sinusta. Älä ota sitä henkilökohtaisesti. Henkilökohtaisesti? No henkilökohtaisesti herännyt kukolla ollut aikaa hiekottaa pihaa, ettei vaan asukkaat liukastu ja taita niskaansa. Niin, tiedetään. Kiitos siitä. Henkilökohtaisesti. Mä oon luutunut ja kuurannut täällä talossa joka paikka ja avannut kaikki viemärit. Me kaikki arvostetaan sun panosta. Henkilökohtaisesti mä oon herännyt keskellä yötä avaamaan ovea neidille ja hänen sisarelleen, kun on baarireissulla unohtaneet avaimet kotiin. Mutta nyt tähän tuli muutos. Nyt saatte pärjätä ihan omillaan.